Me ollaan nyt tauluripustushommissa ja meillä on nyt hyvä keino, miten saadaan taulut ripustettua seinään ilman, että sitä seinää tarvii reijittää. Eli tässäkin meillä on nyt puhdas, siisti, reijätön seinä, mikä on justiin remontoitu. Ja tähän ei haluta tosiaankaan tehdä mitään isoja ankkurireikiä tai mitään tämmöisiä, niin me asennetaan tämmöinen Pislan Easy tauluripustusjärjestelmä, kisko tonne katon rajaan, ja se toimii tässä huoneessa myöskin samalla sitten kattolistana. Näitähän myydään näitä listoja ihan rautakaupassa ja tämmöinen peruspaketti, mikä meillä tässäkin nyt on, niin tämä on 2 metriä pitkä kisko. Kaikki kiinnikkeet, millä tämä kisko kiinnitetään tonne kattoon tai itse seinään, niin löytyy tältä paketista ja tästä löytyy yhdelle taululle noi ripustuskoukut, mutta tietenkin niitä ripustuskoukkuja pystyy sitten irtonaostamaan lisää, eli jos tälle 2 metrin matkalle haluaa esimerkiksi ripustaa vaikka 2 pienempää taulua. Näitä listoja on 2 eri profiilia, eli on tämä sirompi kattolista, mikä kiinnitetään kattoon, ja sitten on tämä seinälista, mitä me täälläkin käytetään, eli tällä seinälistalla on pikkasen enemmän tuota peittokykyä. Tämä seinälistapaketin mukanahan tulee tämmöiset päätypalaset, eli näitähän voidaan käyttää silloin, jos toi listan pää jää näkyviin. Mutta myöskin on saatavilla tämmöisiä kulmapalasia, eli nämä on tarkoitettu ulkokulmiin, eli silloin jos tarvii ulkokulmien ylitte mennä tämän listan kanssa, niin näillä saadaan tehtyä siistit kulmat sitten aikaiseksi. Nämä omat kiinnikkeethän kiinnitetään sitten tonne ihan katon rajaan, eli toi kiinnikkeen toinen reuna tulisi ihan kattoon kiinni. Ja täällä kun on kipsilevy, niin me pystytään ihan normaali puuruuveilla kiinnittää se ton kipsilevyn läpi tonne puuhun. Mutta jos olisi kiviseinä, niin sitten tietenkin sinne porataan kiviterällä reikä ja sitten laitetaan roppu, niin sillä saadaan pysymään se tuolla katossa. Yksi tämmönen kisko, seinäkisko ja kattokisko molemmat, kun ne on oikein kiinnitetty, niin kantaa yhteensä toi 2 metrin pätkä, niin 20 kiloa. Silloin jos näitä alumiinikiskoja joudutaan lyhentämään, niin se tapahtuu helposti rautasahalla. Ja silloin kun tuo jatkos tulee tuonne keskelle seinään, niin kannattaa laittaa nuo seinäkiinnikkeet siihen ihan vierekkäin. Niin silloin tuosta tulee tuosta jatkoksesta tosi siisti ja silloin ne pysyy samassa tasossa. Nämä ripustussiimathan pujotellaan sitten tänne kiskoon tällä viisi, eli nämä on aika helppoja laittaa. Nämä on perusmitoiltaan 1,5 metriä pitkiä. Näitä on tietenkin korkeampiin tiloihin sitten erikoistilauksesta saatavilla myös pidempiä. Tämmöinen yksi siima kestää täällä kiskossa 4 kilon vedon, eli nytkin kun meillä tulee 2 isoa taulua tähän, niin me laitetaan 2 siimalla per taulu kiinni, niin silloin me saadaan kiinnittää siihen 8 kilon painava taulu, tai sitten vaikka esimerkiksi peili. Nämä koukut, mitkä me tänne nyt pujotetaan, niin näähän on ihan näitä normikoukkuja, eli tämä kestää sen 4 kilon painon, mutta näitä on saatavilla myös maksikoukkuja, eli silloin vaihtuu vaan tämä koukku, niin silloin pystytään jopa 15 kilon painoinen esine ripustamaan tänne, mutta silloin pitää tietenkin muistaa aina, että toi kattokisko 2 metrin matkalla kesti vaan sen 20 kiloa, että niitten kanssa ei saa sitten liioitella. Nyt me ollaan kiristetty nämä koukut tänne oikealle korkeudelle ja näitä siimojahan ei kannata katkaista muuta kuin just sen verran mitä on pakko. Eli tässäkin tapauksessa me otetaan parikymmentä senttiä täältä pois täältä latvasta, niin sitten se jää sinne taulun taakse sitten piiloon se loppu. Ja ihan peruskeittiösaksillahan tää menee tosi näppärästi. Noita alumiinikiskoja on 3 eri väriä, eli on toi kiiltävän valkoinen jauhemaalattu, mikä me tänne asennettiin, ja sitten löytyy myös alumiinivärinen, ja sitten on semmoinen pohjamaalattu, eli se pystytään maalaamaan sitten seinän värillä saman väriseksi kuin seinä, eli se on myöskin aika näppärä. Näitä tämmöisiä kiskoja, tauluripustusjärjestelmiä, niin näitähän enemmän näkyy noissa taidegallerioissa, mutta hyvinhän nämä toimii täällä ihan niin kuin kotiympyröissäkin. Tässä on vuokranantajille semmoinen hyvä vinkki, eli vuokrakämppää kun asennetaan tämmöiset kiskot, sinne kun tulee vuokralainen, se saa laitettua peilit, taulut omille kohilleen sinne, ja sitten kun vaihtuu vuokralainen, niin ei tarvi sitten käydä niitä edellisen jälkiä tai taulureikiä sieltä sitten kittailemaan, eli aina on puhtaat, siistit seinät.